Unique Home on vuonna 2006 perustettu turkulainen perheyritys. Me valmistetaan kaikkia kodin kiintokalusteita, eli keittiöratkaisuja ja kaikenlaisia vaatekaapistoja, säilytysratkaisuja eri kodintiloihin. Nykyään meillä on myös omaa kalustevalmistusta ja sen lisäksi tarjoamme omaa asennuspalvelua. R-Mokki on kanssa meidän yhteistyö alkanut vuonna 2007 ja aluksi oli yksittäisiä tuotteita, jotain mitä ei välttämättä muilla kilpailijoilla ollut. Ja viime vuosina niin yhteistyö on oikeastaan syventynyt huomattavasti. R-Mokki Oy toimittaa meille heloja, mekanismeja, RST- ja komposiittialtaita, kylpyhuonealtaita ja välitilatuotteita. Tuotevalikoima on heillä tosi laaja ja laadukkaita tuotteita ja toimitukset varmoja. Kun meillä on aika nopeat toimitukset muuten siitä, kun meidän asiakas tekee tilauksen ja meillä ei ole sit tilaa varastoida kaikkea, niin kyllä meidän pitää luottaa siihen, että se toimitusvarmuus on se mahdollisimman korkea. R-Mokki Oy on tosi kivasti ottanut mun mielestä somen haltuun viime aikoina ja muutenkin kehittänyt sitä omaa näkyvyyttä ja kuuluvuutta. Ja sit he ottaa mun mielestä kivasti aina uusia juttuja myyntiin, että mekin halutaan seurata aikaamme ja olla niin sanotusti ajan hermoilla, niin sitten on kiva, että myös toimittajilta saa sellaisia juttuja, mitkä puhuttelee sillä hetkellä.